mutta optimaalit. Launch control activated. Eli muoma ei alkaa. Niin. Tää on tälleen, kun tää on niinku auto ollut minulla joku alle kuukaudet autot. Onneksi tää vittu lähde tästä kuitenkaan mihinkään. Tässä on nykyinen pesää. Perä vähän irti. Vittu. Perkelee. Ois tullut hyvä lähtö se, jos vittu mennyt tuo vittuiksi. Jarrut vissi otti vähän matupaa tossa. Voi olla. Yrittää vähän. Kääntyy kierroiksi. Jarrulevyt. Vittu kun saatan tulla jotain ongelmia, saatan saada kakkonen pesää vittu. Perkelee. Mitä kävisi mieleen uudestaan? Hyvä tää tie vittu tässä.